Moi. Tervetuloa takaisin kanavalle. Moi. Kiitos. Kiitos. Joo. Me ollaan täällä Olympiaterminaalilla. Olympiaterminaalilla ollaan taas. Joo. Tultiin vähän sunnuntai spottailemaan. Ei oo näkynyt kyllä yhtään mitään autoa vielä. Ei yhden yhtä. Ei yhden yhtä. Sä näet joku Porsche. Sieltä tulee popcornit meillä. Joo. Box. Ei ollut edes mikään kutteita. Popcorni vaan tuli. Päivän ensimmäinen spotti. Moi. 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 Aina tämä sama. Niin, me mietittiin tosiaan, että jos mennään joku päivä tai joku kerran paintball. Joo. Peippo. Paintball. Kartingiin voisi mennä joku toinen pelaaja. Niin vois. Vois. Se oli kyllä kiva. Joo, mut paintballi. Joo. Se on hauska. Siin sattuu. Se sattuu. Kyllä se on kiva. Siksi se onkin. Ei minä tykkään siitä, että sen takia että se sattuu. Niin. Mut mä haluaisin sinne ulkoradalle ajaa sitä karttia. Niin, no, mutta se ei ollut käytössä. Mä haluaisin sen ensi kerran sen, että meidän autot olisi tasavertaiset, koska mä olen pikkuhiljaa epäillä, että Perkolle Maxilla oli paremmat autot kuin meillä. Niin siis musta tuntuu kans. Musta tuntuu, että mulla oli huono renkaat, koska mä oon käynyt, niin mulla meni heti sivut. Joo. Teikön. Tää on toi turismi. Pitää alkaa kuvaa perusautoja, kun ei nyt Mä tykkään noista turboja vaatteista. Joo, jää. Taas missattiin pahasti. Ollaan huonoin tässä. Saremaa vähän ennen. Onko sitä boksteja? No.
Mikähän toi Triumph on? Näyttäis olevan varmaan. Ei, tai ei oo AMG. Siellä vilat. Joo, aika hiljasta. Tosi hiljasta. Oli kyllä turha reissu. Oli. Ei se mitään. Tulipahan saatua vähän raitista ilmaa. Tos ei muuta. Nyt lähdettiin pois, koska ei jaksanut enää. Eiks niin? Kyllä. Ei ollut mitään nähtävää, ei kerrottavaa. Ei. Tosi hiljainen päivä. Jep. Maistuuko? Maistuu. Maistuuko samppis? Maistuis. Maistuis. Kyllä niin.